Dave Christian on siellä meidän maalillamme. Steve Alset. Häneltä ottaa Kiimalainen kiekon pois. Leinonen. Hyvä syöttö Kiimalaiselle, mutta tämä ajautuu pieneen kulmaan. Pystyy kuitenkin sieltäkin yllättämään Greg Muffetin. 1-1. Ensimmäistä erää pelattu 15:28. Katsokaapa miten Mikko Leinonen antaa hyvän syötön sinne Kiimalaiselle. Ja pienestä kulmasta tuo maali voidaan kyllä pikkusen kirjata Greg Muffetin tiliin, sillä Kiimalainen oli jo niin pienessä kulmassa, että Muffetin olisi pitänyt pystyä tuo peittämään. Kiimalainen haki siinä erittäin hyvin maalivahdin tasapainoa pois pelistä. Ja tässä oli maalinteon ratkaisu. 1-1. Ja maali ei tullut ollenkaan liian varhain. Ensimmäistä erää jäljellä.